Pauli Eskelinen, Veholta Mercedes-Benz henkilöautot, jossa toimin tuotepäällikkönä nyt auton myyntipuolella. Olen sellainen, joka tulee toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Me ihmiset ollaan kovasti erilaisia ja tietysti työyhteisössäkin niin ei ne ihmiset ole yhdestä puusta valettuja, eikä niiden pidä ollakaan, vaan vahvuus tulee erilaisuudesta. Mutta jos se, että pystyy sitten tulemaan toimeen muunkinlaisten tyyppien kanssa kuin mitä persoonallisuutta itse edustaa. Verkostojen merkitys on varmasti suuri. Kyllähän netin kautta varmasti tänä päivänä löytyy, mutta sitten ei kannata ajatella niin kuin myöskään liian suuressa mielessä, että kun mulla ei ole verkostoja, vaan ihan kavereiden kautta sitten että kyllä se niin kuin hyvä kello kuuluu kauas. Eli jos on jossakin paikassa onnistunut ja näyttänyt kykynsä, niin kyllä se sitten se viesti kulkeutuu eteenpäin ja tällaista ihmistä myös kysytään ja hänelle vinkataan. Sellainen, jossa on tietysti perusasiat kunnossa, mutta jossa on jotain sellaista, jolla erottuu myös muista. Yhteen työpaikkaan saattaa olla jopa satoja hakemuksia ja työnantajan edustajillekin se on melkoinen savotta käydä niitä, mutta jos sieltä pystyy jollain tavalla erottumaan edukseen, niin se kannattaa käyttää hyväksi. Kannattaa etukäteen miettiä omalta osalta, että mitkä on ne omat vahvuudet. Todennäköisesti työnantaja edustaja kysyy niitä, että kun olet tähän työtehtävään hakemassa, niin mitkä on sun omat vahvuudet ja minkä vuoksi meidän kannattaisi palkata juuri sinut. Ja toisaalta kannattaa etukäteen myös miettiä, että kenties, että mitä heikkouksia minulla on. Sekin kysymys voidaan tehdä. Sekin on rehellisyyttä, että kertoo sen. Ja itse kullakin meillä on heikkoutemme. Jos mä sanon, että mulla ei ole heikkouksia, niin mä valehtelen. Sanoisin, että kuitenkin ne on suhteellisen perusasioita vastavalmistuneelta. Perusasiat tietysti siellä hakemuksissa ja plus sitten ne käytännön tilanteessa just se sosiaalisuus kykenee tulemaan erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Ja sitten semmoinen niin kuin voi sanoa, into ja uteliaisuus. Että jos ihminen on omalla alallaan, niin kyllähän varmaan se innon ja uteliaisuuden siinä työssään näyttää. Se ryhmädynamiikka lähtee toimimaan silloin, kun sitä aitoa intoa tehdä asioita on. Edelleen sanoisin, että kun työssä oppimista on kyse, niin ei edellytetä mitään supertaitoja, vaan edelleen tämmöisiä ihan perus sosiaalisuus plus käyttäytymistaitoja ja täsmällisyys. Eli jos työaika alkaa kello 7.30, niin sitten se alkaa kello 7.30. Et siihen mennessä ollaan työpaikalla. Plus sitten semmoinen yleinen luotettavuus ja käyttäytymiseen liittyen, varsinkin jos ollaan asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin se, että osaa keskustella asiakkaiden kanssa katsomalla heitä silmiin ja hallitaan kiitos ja anteeksi oikeassa paikassa, niin ne on vaan tärkeitä asioita. Tämä on postia ja olin Rautaruukin terästehtaalla kesätöissä ylioppilaskirjoitusten jälkeen. Sitten lähdin Oulun yliopistoon konetekniikkaa opiskelemaan. Sitten totesin, että tämä on niin teollisuuteen tähtäävää juttua ja autoala on mun juttu, että mä en täällä jatka. Seuraava vuosi meni Oulussa autokomppaniassa, tein asevelvollisuus, tuli suoritettua siellä. Sitten olin
itse asiassa silloin armeijan vuotena hain Helsingin tekniseen opistoon ja siihen aikaan harjoittelu piti olla etukäteen tehtynä. Ja hain sitten Jalasjärvelle, siellä oli tämmöinen ylioppilaspohjainen huoltoasentajalinja, joka kävi täydestä harjoitteluajasta sitten opistoon. Ja olin Jalasjärvellä sen vuoden ja sitten lähdin itse asiassa sen vuoden jälkeen taas olin Rautaruukilla terästehtaalla töissä ja lähdin sitten Helsinkiin ja opiskelun ohella tuli sitten tehtyä, tein varastohommia, tuli kuljetushäkkiä kasattua, silloin se hankkijan varastolla oli vielä olemassa tällainen firma. Sitten kodinkoneita kuljeteltiin pakulla asiakkaalle kotiin niin torstai-iltaisin kuin lauantaisin ja sitten siinä kun tuli opittua ympäristöön, niin ajattelin, että joskohan tässä osaisi sen verran, että lähtisi taksia ajamaan ja sitten ajoin taksia parin vuoden ajan opintojen ohella. Ja sitten itse asiassa tekuaikana niin ensimmäinen kesänä olin hyötyautopuolen asentajana tuolla Vehola Hertto, silloin Herttonimen korjaamalla oli olemassa hyötypuoli. Ja seuraavana kesänä oli siellä työjohtotehtävissä kesätöissä ja sitten kolmas kesä niin olin Folkkarilla Saksassa sitten Wolfsburgissa harjoittelijana. Ja sieltä sitten en välittömästi valmistumisen jälkeen, mutta sitten myöhemmin samana vuonna menin Vehon töihin ja olen siellä tehnyt aika lailla erilaisia tehtäviä. Se alkuperäinen ensimmäinen tehtävä olin tämmöisessä tehtaan, voi sanoa, että eräänlaisessa laaduntarkkailuprojektissa olin mukana pari vuotta. Suomen automarkkinat meni silloin vaan niin vinhaa vauhtia alaspäin, että se projekti sitten kustannussyistä Suomen osalta lopetettiin. Eli mulla oli 10 kollegaa Saksassa, yksi Englannissa, yksi Saudi-Arabiassa ja 4 kertaa vuodessa aina tavattiin ja kokemukset kerättiin yhteen. Se oli hyvin valaisevaa juttua kyllä. Sitten teknisen neuvojan tehtävissä, huoltomarkkinointitehtävissä voi sanoa, että sen liki koko 90-luvun puolivälin jälkeen yhä enemmän alkoi tulla sitä, että olin myös meidän myyjille tuotekoulutuksia tein. Ja sitten käytännössä meillä tapahtui tämmöinen porukan jako johtuen kiinteistön rajoituksesta ei mahtunut samaan yksikköön kaikki työntekijät edelleen, niin meillä jälkimarkkinointi-ihmiset lähti eri paikkaan ja silloin multa kysyttiin, että no nyt se on sitten valinnan paikka, että kumman haluan ottaa, että jatkan menenkö jälkimarkkinointitehtäviin vai myyntipuolelle ja siitä lähtien on ollut sitten tuossa myyntipuolella tuotepäällikön tehtävissä.